Heipä hei. Oho. Nyt on taas. 23. päivä joulukuuta. Huomenna olisi sitten tekohokohta. Eli kinkkua ja yhdessä oloa. Mä olin nyt sitten jo tänään koko päivän itse asiassa tuolla äidin luona ja kivasti meni. Mä kävin kaupasta hakemaan jäätelöä itselle, kun mun teki yhdessä mielessä ihan hirveästi mieli. Nyt ei tee enää, kun mä söin sit ruuakin tossa. Nyt laitetaan sama pakka sen. Joo, se haihtui sit se mielihalu. Mutta joo, kyllä siellä vähän Coca-Colaakin. Tämä on niin naurettavaa, kun mä sillä vähän aikaa sitten sanoin videolla, että mä en Coca-Colaa yleensä juo, enkä juokkaa. Mutta jostain syystä joulukuina, niin se on huomattavasti yleisempää. Jostain syystä. Kai se on sitten, kun se jotenkin kuuluu jouluun ja tolleen. Nyt ei se mitenkään tarjouksessa ole. Sitten mä löysin HDMI-kaapelin, jota mä tarvin tuonne yhteen kouluun itselleni. Ja mä löysin pienen tämmösen HDMI-kaapelin mun äidiltä. Mullakin on näitä kyllä tietenkin jossain, mutta nyt ei tarvitse etsiä, kun sillä oli ylimääräisenä. Eiköhän toikin on multa jostain tullut. Joo, me laiteltiin siellä vähän joulutunnelmaa ja semmoista tänään. Kun äiti on sitä mieltä, ettei noita jouluhässäköintiä tarvitsisi oikeastaan tehdä aikaisemmin kuin ihan nyt sit, niin kuin viimeisenä päivänä oikeastaan, kun se on vielä ajankohtaista. Otetaan toi tuosta messiin ja sit mennään koneelle istuskelemaan ja ihmettelee maailmanmenoa. Ups, noin. Nessu. Joo, susta tehdään joulukinkku. Joo. Laitettiin kinkkukin uuniin. Se on ollut siellä ainakin 4 tai 5 tuntia. Se on aika kuuma. Otetaan partsin ovena. Tällaiset täällä näyttää. Mä tiedän, näettekö sitä mitä on. Ilmeisesti se valkoinen joulu on tulossa sitten ihmisille, että kivat sille. En lyönyt tänä vuonna vetoa siitä, että miten käy, mutta yhdessä kohtaahan tuossa näytti aika pahalta, kun ei ollut tullut vielä. Tai lumet oli sulanut, nehän oli satanut jo, mutta sitten sulas lähes samaan tein. Onko tää hyvä paikka? Joo, sä ootte mun vanhan vlogikameran yläpuolella. Päällä. Joo. Noin. Jaha. Kepukkaa hän haluaa. Tämä on syöty. Mikäs sulle laitettais? Laittaisiko sulle, sä tykkäät tästä tonnikalasta niin paljon eniten. Eniten. Niin paljon eniten. Tää on ihan avaamaton. Oho. Noista, jos mä nyt jotain lahjoja saa, jos Nessu saa jotain lahjoja, niin Nessu saa. Niin tehdään siitä sitten erillinen video, missä mä esittelen ne tavarat. Tai ne paketit. Noin. Sitten mä teen törkeen tempun. Että siellä voi taas joku triggeröityä. On. Äh.
Ei tää mitään hirveetä herkkuu on kyllä. Tää sitrusversio, mut tää on parempaa. Tää jotenkin pehmeämmin menee alas, kun tää ei oo pelkkää vettä. Ai ai. Ai ai. Ai ai. En muuten tiedä, näkyykö, mutta mun huulet on ihan äärimmäisen rohtuneita. Tosi rohtuneita. Eikä mulla hei, mulla on jossain. Mulla on jossakin itse asiassa toi niin huulirasva. Ihan avaamaton paketti. Mä tiedän, kun mä olen nähnyt sen kesällä. Se on mulla jossain tuolla tavaroissa, mutta antaa ne sen nyt olla. Sekin on kyllä, kun sitä huulirasvaa laittaa, niin ei se niinku, ei se heti auta. Se tuntuu ihan samalta kuin nyt. Ja sit mulla on vaan huulet niin saatanan paskaset. No ei, on toi aika ilkeä. Mut ne ei oo, onneksi ne ei oo kipeät vielä, mutta ne on niinku kuivat, ärsyttävät. Joo. Mä voin näyttää teille. Tässä on nyt tätä mun vlogia, mitä mä oon tehnyt tällä mun Osmolla. Tai DJI, mikä tää on. Osmo Action. Niitä on täällä. Iso läjä näitä videoita. Iso läjä. Täällä näkyy vlogia. Vlogi, niin päin pois. Ja niitä on täällä tosi paljon. Tämä vlogi 9 on todellinen ongelma mulla. Siellä on meinaa onnistunut käymään niin, se mä oon tehnyt sen humalapäissäni. Tossa on sen. Missäs ne on? Joo, no tässä näin on sen. Mediatiedosto. Niin tämä tiedosto on siinä välissä Full HD ja 30 freimiä. Ja kun mä haluan nää yhdistää, mä vaan split, niin kun laitan ne yhteen vaan pelkästään. Mä en enkooda niitä erikseen ja muuta, niin se on nyt ongelma tämän kanssa, koska tää jostain syystä meni tähän HDR-moodiin tällä kameralla. Mä en tiedä mitä mä tein, että mä sain sen jostain syystä erinäköiseksi. Tuossa seuraavalla videolla mä itse selitän siitä, että tuossa pimeällä videolla selitän siitä, että ihmeellinen juttu kävi. Sitten siitä aamu ja niin päin pois. Näitä vlogeja on tänne siis laitettu valmiiksi sillä tavalla, että ne tarvii sit vaan edittipöydällä lisätään värit ja niin päin pois kondikseen. Että ei tarvi näitä 4 gigan tiedostoja, mitä tää tekee tää kamera, niin ei tarvi sitten yhdistellä niin montaa siellä edittipöydässä, koska se on sitten oma ongelmansa. Se on paljon parempi, että se on yhtenä tossa ja sit mä editoin ne sen jälkeen. Joo. Mutta näitä tosiaan on. Ja niitä tulee joka päivä lisää. Ja mun pitäisi saada nää julki jossain vaiheessa. Mutta kyllä ne tulee. Nää on sinänsä kuitenkin melko ajattomia. Paitsi nyt tietenkin tää nyt tämmönen jouluaiheinen, niin se ei välttämättä ole niin ajaton. Mutta nää muut on vaan semmosia videoita päivästä. Mikä toi oli? Tuliks Nessu, sä et saa olla siellä! Tule pois siellä heti, hus! Sinne menet siitä. Ei saa hillua. Mä vaan tunnistin, kun tää pöytä rupesi yksiköksi tärisemään, että se on hypännyt tuolta jostain tähän. Joo. Nessu ei saa hillua. Mä sanon aina hillumiseksi, että silloin kun se hyppää tähän pöydälle. Ei saa hillua. Joo. Tein kai tässä huomisen odottelua kyllä ja mä oon niin odottanut tästä laatikoita ja kinkkua. Mä oon semmonen traditionalisti tässä joulunvietossa sillä lailla, että mä en oikein halua mitään uutta ja erilaista, mutta nyt se vähän muuttuu siinä mielessä, kun me saadaan se kari siihen pöytään kanssa. Et se on aika jännä juttu. Ei kai se siinä sit niin ihmeelliseksi kuitenkaan muutu, että se mun
traditionaalisuus kestää nyt varmaan sitten. Meillä on yleensä ollut se, että mä vietän sen joulun äidin kanssa kahdestaan. Mutta no katsotaan nyt minkälainen siitä tulee. Odotan huomista kyllä ihan innoissani. Ei siinä sen täältä. Tähän.